No niin, terve kaikille. Nyt tehdään uutta videoa. Niin kuin näitte, nyt ollaan pitkästä aikaa taas tälleen, että te olette niinku siinä seisomassa, ja sitten meikä on niinku istuu tässä. Tai se, en mä tiedä, seisotteko sitä vai istutteko sitä. Katsotte varmaan ilaa kännykältä tai tietokoneelta tätä videoa, niin onko toi nyt vähän random taas. Nyt näette, niin meikä on nyt ilman hattua tässä videossa, koska meidän pitää nyt ihailla, vielä nyt kun nämä on lyhyet nämä hiukset, niin pitää ihailla näitä. Kattokaa, nyt on tää nyt kasvanut ihan kivasti tää letti jo tässä. Onko tässä nyt kuukausi kohti jo? Joo. Ihan alkaa nyt koko videon ajan tätä lettiä. Teillä on nyt 5 sekuntia aikaa laittaa tykkäys tälle videolle tai teidän hiukset kasvaa tällaisiksi. Mä en itse asiassa ikinä tehnyt tämmöstä. Mä oon vaan tehnyt arvostella menopelejä. Mut mä en oo tehnyt autoja erikseen, pelkkiä autoja. Niin nyt tehdään tänään semmonen video, että arvostellaan vaan autoja. Ajattelin, että nyt olisi kiva tehdä tämmönen video, koska yksi. Tuolla ulkona on ihan hirveä sää, noin lumet kaikki on sulanut. Tuolla on niinku yhtään lunta, ei voi mitään lintavideo tai mitään tehdä. Ja muutenkin tuollahan perseestä ajaa. Niinku, tai no, joo, se on nyt ihan sulaa, mut ihan taas loska vettä, niin en halua mennä ulos kuvaa mitään. Ja mä oon hemmetin laiska nyt, mä eikö mitään muuten tehdä. Niin tehdään nyt tämmönen. Pitemmittä puheita, mä oon nyt valinnut puhelimeen näitä kuvia. Ja näitä tuli oikeastaan tosi paljon, että kaikkien nyt ei päässy. Mut jos mä nyt teen seuraavan tämmösen videon ja te tykkäät tästä, niin tuossa on mun Instagrami, pistäkää tohon niitä kuvia IG-direitä. Voitte vaikka nyt jo laitella niitä kuvia sinne valmiiksi, niin meikästi valitsee niitä suoraan tossa seuraavaan videoon. Niin laitelkaa nyt kuvia tonne IG-seen. Tai käykää seuraa muutenkin mua IG-s ja laittakaa niitä kuvia IG-direen. Tossa on se nimi. Ensimmäinen auto on tämmönen E90 Corolla, eli Toyota Corolla. Ja tää on oikeesti pirun nätti. Mitä mä nyt, mä yritin ottaa just kaikki hienommat ja semmoset, mitä on vähän laitettu. Ja tälleen amision ne autot, niin tässä on ensimmäinen. Tää on oikeesti, tää on nätti. Tää nyt ei kertoo lisätietoa, että onko tässä mitä alustasarjoja tai mitään, mutta ja nyt täällä varmaan taas triggeröityy ne äijät, ketkä jos te näette mun IG-postauksenkin, niin varmaan triggeröityy taas, että et tii autoista mitään, sä oot tyhmä. Et tii mitään autoista, mä oikeesti kotiin. Älä tee autovideo, jos et tiedä niistä mitään. Ja niinku, en mä jaksa selittää tätä asiaa. Mut joo, jatketaan video, ne äijät on sitten erikseen. Menkää katsoa jotain muiden videoita, jos haluatte tietää niistä autoista enemmän. Joo, täällä on E90 Corolla, ja tässä oli itseasiassa, onko se nyt kesä? Nämä on varmaan kesävanteet ja kesäkumit, mitkä tässä tällä hetkellä on. Niin mä tunnen tän äijän, kellä tää on, mutta mä en nähnyt ikin liveen tätä autoa. Tää on 2-ovinen. Mä nyt tästä muuta osaa kertoa. Niin. Tässä nyt ei sanottu kuin E9 Corolla, niin kertokaa MP, onko tää siistejä mielestä. Mun mielestä ainakin. Annetaan nyt vaikka arvosana tälle 1-5, niin 4. Kyllä mä tämmöisellä ajaisin. Volvo V70 2008 vuosimalli, D5, AVD, R-Design, BC Racingin alustasarja. Ja sitten tää oli laittanut, että ensi kesäksi tulee etulippa ja kaikkea kivaa herkkuu. On nähnyt itseasiassa livenkin, tää on ollut nois Cost Night Cruisingeissa nois tää jätkä, niin tää on kyllä ihan pirunetti Volvo. Noita röökilippoja, tuulen ohjaimia siellä on kans molemmilla puolilla. Sitten sisältä on kans kuvia. Tää on mä muuten kysyin sisältäkin kuvia, mutta tossa äsken ei ollut sisältä kuvia, mutta tässä on. Nää on kyllä siistit penkit, nää on jotkut Royal Rogue. Mä en tiedä, onko noi penkit jotkut Royal Rogue, mutta ainakin on, mitkä noin noi niskatuet vai mitkä ne on. Pystyy ratista säätämään näitä kaikkia volumeja ja varmaan skipata biisejä. Mitäs tälle arvosanaksi? 4,5/5. Oli tää nyt mun mielestä hienompi kuin se äskeinen Corolla. Sitten seuraava BMW. Mikäs tää olikaan mallilta? BMW. Onko tää nyt i320 E91 Farmari? Tässä on alustasarja laitettu, M-Sport, kaikki hilppeet vaihdettu, joo. Tummennettu etuvalo ainakin näyttäisi olevan tässä kuvassa. VVS on vanteet ja sit sisältö on kans kuvani. Niin manuaali näyttäisi oleva. Tuo ratti on kyllä pirun nätti. Onko toi nyt M-Sport ratti, niin toi on mun mielestä hieno. Tykkään itse tosta. Kyllä nyt on tää nyt siisti, kun nyt tämmöisellä ajaa. Se ei nyt mitään V-Marei vastaa siis, mutta kyllä niinku annetaan tälle. Tääkin on 4/5. Nää on niin hienoja nää kaikki autot. Vaikka tää on B-Mari, niin 4/5. Sit ois nextii tämmönen Audi. Audi A4. B8, sit vuosimalli 2008. 3-litrainen TDI. Tummaa maski Audi, mä tykkään, toi on siisti. Sitten tummaa takavaloa. On tässä toisessa kuvassa. Sitten näyttäis olevan tuplaputket. Joo, manuaali. Audit on oikeesti hienoja autoja. Annetaan tälle kans 4,5. Mä nyt antanut 4 kaikille melkein. 4,5/5. Tälle. Tältä tyypiltä tuli 2 autoa, eli tää on ensimmäisessä vaikka tää Wombatti, mikä tää on, BMW E36 kompakti. Täällä on sisältäkin kuva, on niinku ledit löytyy jalkatilasta, muutenkin jotain jonnetuuninkia. Mikä tää on toi ratti on, onks toi alkuperäinen ratti? Mä en oo ainakaan ikin nähnyt BMW, on tuolla ainakin BMW logo tossa keskellä tossa ratissa. On se varmaan alkuperä. Mitäs muuta täällä on? Näyttäis olevan vaihekepin nuppia vaihettu. Wunderbaumei tälle. On tää siisti niinku. Jos bemari pitäis hommaa. Mä en tiedä, kaikki sanoo, että tää bemari malli on rumin, mitä maailmassa on, mut mun mielestä niinku
jos Bemari pitäisi hommaa, niin oikeesti mä rusin tällaisen, mikä tää nyt olikaan, E36 Compact. Kyllä mä tämmösen ostaisin. Tuohan niinku näyttää niin tyhmältä, että on niinku aina vertty vaan katki tosta takaa toi auto, ja sitten se on siinä niinku, että se on vaan kaksi ovea vertty tosta poikki. Rekkarikin on laitettu, tulee tonne sivuun, että on tossa niinku emissionne leveliä tässä autossa. Että tota, mä voisin antaa oikeesti tälle ekat 5/5, koska onhan tää nyt komea. Nää E36 Compactit on siistejä vehkeet. Niinku jotkut varmaan dissu, ei varmaan oo, mut kyllä tää vaan meemivehe on. Annetaan 5/5 tälle, vaikka tää on Bemari, mut tää on hienoa. Saksalaista rautaa kuitenkin. Täältä samalta tyypiltä tuli vielä toinen auto. Tää kun on Bemari-harrastaja. E38 Bemari. Ja tota, no sisustalta tää on tällainen. Jo automaatti näyttäis olevan. Ja onko tässä kattoluukkukin? Oli joo. Kattoluukku löytyy ja tosta kuvasta nyt ei ajan selvää, mutta ihan siistit vanteet ja tälleen, että äsken E36 oli siistimpi, mutta tota, kyllä mä tälle annan. Mä annan tälle 3/5. Tää E38 ei niin siisti on mun mielestä. Annetaan tälle nyt 3/5. Toyota Corollaa. Tää on itse asiassa reki, mikä tää on? Museokilvissäkin, että aika rare vehe. Ja tota, näyttää oikeesti ihan hemmetin hyvä kuntoiselta, että ei ihme, että on museokilvis. Tää on malliltaan Toyota Corolla KE17 Sprinter. Tästä kuvasta kun katsoo, että tässä olisi mitään vikaa missään. Tällekin mä annan 5/5, kyllä ihan ehdottomasti, koska onhan tää nyt nätti. Ja hyvin on pidetty kyllä huolta, että propsit siitä. Taas tämmöstä vähän vanhempaa. Mikäs tää nyt olikaan? Beugeot 305. 1983 vuosimalli. 1,3 litranen gaasaripensatykki. On vähän jalkatilalediä, Aladinin mattoa laitettu, alkuperäinen Blaupunkt kasettimankka, joskus BBS kultaisia vanteita. 39 vuotta vanha auto ja tässä on 204,000 kilsaa niinku mittarissa. Et aika hyvin on pietty, että täällä ei ole kyllä paljon. Et on niinku puolet vähemmän ajettu kuin mun Väyrysellä täällä Beugeotilla. Et niinku 204,000 tämmöisellä autolla. Ja tää on niinku 83 vuosimalli, oliks tää? Joo. Et on kyllä niinku hyvin pietty. Ei oo paljon ajeltu, varmaan vaan kesäsin vedetty joskus. Ja sisäpuolelta kun näkee, niin hemmetin iso ratti tossa on. Tossa on varmaan niinku tommos siistii vihreitä mattoa ja vaaleet sisustaa. Ja kyllä niinku on hyvin pietty huolta tästäkin. Et on 200,000 ajettu vaan. Ja videon ensimmäinen Mersu, koska eihän tää nyt voi pelkkiä Bemareita olla tässä videossa, niin pakko Mersu jolla. Niin tota, 2006 vuosimalli Mersu facelifti, 2,6 litran V6. Ja C-Mersu. Ja mä tykkään tästä näistä C-Mersun niinku 2000 ylöspäin, niin näistä malleista, näistä C-Mersus, niinku noin valot on siistit ja noin vähän Väyrysen tyylistä, mutta ei kuitenkaan, koska noin niinku yhdistyy noin valot tossa. Mä jotenkin tykkään tästä mallista, niinku Farmari muutenkin, tää on siisti. Annetaan 5/5 tällekin C-Mersulle. On tää komea. Tulee seuraavaksi taas Mersu, niin nyt on tota samalla mikä meikällä on ollut, niin tota V202 C180, koneena M111, sitten Jonnetuuninkin heitetty levipelliä, tummennuksia ja hifiä. On komea kyllä, kyllä on levipellit on ihan siistit ja tuo kyllä emissionne leveliä ja tota tummennettuu lasia ja tummennettuu etuvilkkuu. 202 on siistejä Mersu, kyllä tämmösen huolisin. Varmaan ostaa joskus vielä tämmösen, ei ollut vika se mikä mulla oli, että kyllä näitä tulee vielä lisää. Oottakaa. Muuten jengi. Punainen Jaffa. Tää on niinku parasta. Niinku Pirkka, please, voitteko se sponssaa näitä. Punainen Jaffa. Täytyy olla vaikka koko elämä. Mut joo, niin mitä nyt V202, niin pirun hieno auto. Hyvä. Halpa. Ja tälle, että kyllä nyt V202 on 5/5. On komea. Siinä oli nää autot. Ja tota vitsi ku väsyttä. Go like, painatte sit mikä se on se? Näette varmaan siellä videon alla on se tämmönen kuva, missä on peukalo pystys, niin painatte siitä. Meikä on iloinen. Ja tota, ei mitään, niin pistäkää IG:seen niitä kuvia. Tossa on vielä mun nimi, IG-nimi, käykää seuraa, sitten seuraatte. Tai että jos et seurattu. Ja seuraa, käykää seuraa. Ja laittakaa direen niitä kuviin ja pääsette seuraavaan videoon. Jos tässä tulee joku viraali hitti, toivottavasti tulis. Kiitti katsoitte, palataan asiaa. Nää seuraavissa videoissa. Se on moro!